No onpa kahtomassa mitä numeroita tällä on. Ei tuolla tiellepää ainakaan ollut yhtälle. Täällähän onhan täällä. Onhan täällä. Elikkä tämähän on, mistä minä juonsin silloin talvella. Tuolta oli se iso tuo lasku tähän näin. Näytin, että maan hiekotushiekka oli otettu tuolta. Silloin niin täällä. Tämä ei ole mitä minä nyt alan ottamaan, niin ei ole juontopuita. Niin on. Ne on hakattu ihan tästä. No niin. Tästä tulee semmonen kesäloma-aloitusvideo. Tämä hyppää, mulla siinä on muutamia. Muutamia on tuota valaamina jo pätkiä tältä viikolta, niin minä niitä laittelen ajastuksella näkymään, niin onpahan jotta elohtu. Tällä kanavalla, jos sitä ei sen ollutkaan vielä tähän mennessä, mutta jotta toimintaa kuisi. Otin riskiä, en laittanut pitkä hihasta päälle, kun niin lämmin keli. 4, 3 ja 8, se oli justissa, oho. Aamukuun. Niin tuota ei tarvi alkaa edes puhua. Vaakkaamaan. Tai siis tätä ei tarvi alkaa vaakkaa. Ei vielä viimeinen kuorma taida olla, mutta tuota ennen kesälomia, mutta tehdään tästä niinkö tämä olisi viimeinen kuorma. Viimeinen kuorma ennen kesälomia video. Elikkä nyt me eletään torstaita. Torstaakia, joo. Mä kävin jo aamulla havukuorma otin sieltä. Mistä minä ihmettelin niitä haarikkaita puita silloin sen yhdellä videolla. Oliko se missä minä niistä kaupallista yhteistyöstä puhuin. Sieltä kävin loput havut hakemassa ja sitten täyttelin siitä muutaman kylätien varresta, mistä noita Jällivaaran puita alakuviikon ajanut. Niin. Nyt tulin tänne sitten tosiaan vanhemmasta päästä hakemaan näitä puita. Mä katsoin, että nämä taitaa ollakin vanhimpia puita, kun nämä on hakattu jo. Milloin talvella nämä on hakattu jo. Pikkuisen aavistuksen verran on niinku kallistunut tuo pino. Mutta ei niin pahasti kuin olisi voinut luulla, että ne olisi talven jäljiltä. Tuossahan niitä on niitä minun yhden juontopuut tuossa on, niin eihän pysty saamaan nuo onneksi on pysynyt. Pönkkää laittanut tuonne takaan laittaa. Joo, siihen tuli siihen selvyys siihen minun latvojen ihmettelyyn, niin sehän Facebookissa kommentoi se, joka oli ollut hakkaamassa siellä. Laittoi viestiä tuolla Messengerissä. Minä sitten tänä aamuna tein sitä lähetystä siitä erästä, niin siinähän luki, että snöbrotti. Eli se on lumituho. Lumivahinko. Mehtää ollut, eli sieltä on huonot otettu pois vaan. Huonot, mikä miten se oli, oliko se tervaspuut.
niin se tuli se levy sille ihmettelylle. Edellinen video oli tosiaan semmoista materiaalia, minä että saanko minä niistä minkäänlaista tehtyä, vaan minä että no laitetaan nyt, että on jotain vähän erilaista materiaalia. Ja meni tosiaan puhelimessa höpöttäessä. Minä että nauhoitetaan nyt kuitenkin. Yksi tuommoinen aavikkovideo. Kela on vähän ylempänä tuossa, niin näet tuonne tielle, että tulee ne henkilöautot, tulee ne tuohon tien, niin tulee kyttäilemään. Tuskin täällä nyt isommin liikkuu. Minä luulen, että tuosta menee tuonne kun se voimalinjatyömaalle menee tuosta tuota uutta murskettiä myöten kuluu. Tuosta kun jatkaa aikansa tuota tuonne kärryn taakse, niin siellä tulee sitten puolustusvoimien ampuma-alue. Se ei ole mikään salaisuus sekä, kun se on ihan kartassa oleva paikka. Näillä tievulla ei kukaan kyllä tiedä, missä minä olen. Ampuma-alueitahan on joka paikassa. Semmosta. Aamulla pitää lähteä Elikkä perjantaa aamuna, eli tänä aamuna siis lähetään lähettiin Alahärmää ajelemoi. Oulun auto jää pian. Oma auto ja mennään se. Niin sanotu hashtag kaupallisen yhteistyön serkkopojan kanssa, josta mainostisin yhteistyön videolla, niin lähdetään sen Nikko autolla ajamaan lenkki sille. Velipoika lähtee kans matkaan, niin lähettää kolmeen tyttöön porukalla käymään. Serkkupoika on vissiin ekaa kertaa. Ja onkin ekaa kertaa lähdössä drittinkin reissulle, mutta velipojan kanssa me käyttiin viime vuonna. Ruotsin kisa ja Alahärmä kahtomassa. Miksi en sitä ruotsin kissaa ottanut tälle kaavalle? Ennen mikä me olisin sen halunnut, sen Espanjan. No Unkarista en tiedä minkälainen rata siellä on. Että sillä niin katsojan näkökulmasta ajateltuna. Niin Ruotsin rata ihan ylivoimaisesti oli. Niin on tietenkin Puolassa se oli se stadion, niin sehän oli. Siellähän näki koko raan, mutta Ruotsin kisassa niin ei nähnyt mitään muuta kuin just sen maalin. Tai sitä meidän katsomaan paikalta. Meillä oli niin ihan, voi sanoa, että ei varmaan parempia paikkoja enää voinut olla. Niin. Ainut mitä siitä ei nähnyt, niin oliko ne kääntyvät maalisuoralle siihen. Niin muutama 20 metrin matka ehkä oli, että ei nähnyt.
muuten näki koko raanua. Kamppeet pitäis tulla, elikkä nyt niinkö torstai, niin tyhjää minä mennessä aika muussa puhutaan nyt, missä minä ajassa oon. Ei tuu niin sekaan. Niin, nyt torstaina pitäis tulla ne kamppeet, mitä tilaa, vai minä niitä kerkkiä kyllä postittamaan nyt, että ne menee varmaan puolentoista viikon päähän ennen kuin minä ne postitaan sitten, mutta ne on tulossa. Eilen katoin, niin se oli laitettu se toimitusaika nyt 4. päivä. Toivottavasti ne tulle. Eivät jää pihalle oven taakse sinne. Hyvin ne kyllä viimeksi piti paikkaa se toimitusaika, kun UPS:ssä se toimitti, niin upsi. Tuli kyllä just silloin, kun ne oli laittanut se toimitusajan. Eipä ne kun ei soita, kun ne tuli. Tuovat vaan oven taakse ilmestyy paketti, niin se oli viimeksikin. Oli oven takana kamppe. No miksi se ei tartu? Liukas tuo kuusen oksa oli missä. Tehän se tuossa kävi tuon. Täällä nyt tämän nosturin takia nuo tuosta ottaa pois. Pois postin tieltä. Oh. Teille tolleen riuhtasi. Mä olisin perjantaille lupasin vähän huonompaa keliä ja tuota sinne härmään vaan. Jospa se ei. Ei mitään hirmu monsuunia. Se oli viime vuonna silloin, kun me mentiin sinne just. Me oltiin tultiin sieltä Tallinnan reissulta silloin välipajan kanssa. Oliko ne muutama autokereni jo ajan lajitteluita, kun me mentiin siihen paikan päälle. Niin. No sehän sitten melkein heti niin keskeyttivät sen kisaan, kun se vettä tuli. Nais oletetun takapuolesta. Ei sikäli outo tilanne oo. Piti tosiaan, kun se ostettiin sillä tuolta. Mistähän ne ostettiin ne saettakin sillä Oulu XXL Sportista, kun ne ostettiin. Tarjouksessa oli niin kuin viitat semmoinen. Perkele oli rinnassa, tasku oli tuossa, niin oli ne vetoketjun välistä, niin vesi pääsi takisissa, niin pikkusen oli märkä olo, kun teepaita kastui. Sitä tuli sitä vettä oikeasti, sitä kannattaa olla 5 senttiä siinä raan päällä sitä vettä. Sitä niin mahdoton tuli silloin. Piti eilen tämän tuolla korilla teipillä sitten, niin teemata se tasku umppe.
Oi kauhe. Loppu puomista varaa, kun yleti on luuma. Siinä ei varmaan kaikki oo ihan tasalla. Vielä sinne joku kuorma on, mistä hakee. Saattaa pitää katsoa, miten se menee. Että tuunko minä täältä enää hakemaan. Tää minä etsin. Nämä tiet oli silloin niin pitkään, jos on vieläkin 12 tonnin tie tuossa kylätie, vaikka se ei kyllä pitäisi olla enää, mutta kun mikä se on? No tämä, joka ylläpittää sähköverkkoa, niin se on ottanut tiehon jo yli, niin se on pirun pitkään noita 12 tonnin kylttejä täällä, mutta meidän firmalla on niin kahdelle autolle on lupa kulkea näillä teillä. Saadaan aijan näitä linjapuita pois täältä. Ollaan saatu semmoinen poikkeuslupa. Olisiko tuo pitänyt tasata? Menikö siinä ne kulut? Polttiaset imeskel. Haktyö. Saa nähdä kuinka pitkään niitä vielä TikTokissa pyörii niitä haktyövideoita. Tai ainakin nyt joka toinen video on se alkaa. Haktyö, baby. Toisen puolelle on minäkin tehnyt yhden videon. Justi se lukkiin tuossa tehtaalla, kun oottelin tuntutu. Purkukonekuskit vaihtavat kuskia siinä, niin. Ilta-Sanomia selasin. Noussut tuota maailman sensaatioksi se lausahdus. Äkkiä se näkee tuosta, kun se äkkiä kaikki valettiin tuon leviää, kun se oli siinä tai mikä on Haili Wells, se on se muijan nimi siinä. Eka oli, että se on joku esikoulun opettaja, että se on sen takia potkut saanut. Vähän se on, kun se on jousitehtaalla töissä on. Jousitehtaalla töissä on, missä se Nashvillessäkö se oli, Nashvillessä. Kassu se muija. Sitten mitä siinä oli kaikki. Se isä on pappi ja muuta vaan siinä oli. Mikähän se oli jossain podcastissa ollut haastateltavana. Se on semmoinen ihminen. Se on varmaan kaukasi ihminen, mikä kukaan voi niin papista olla. Ei se käppiä paikkaa. Äkkiä ne alkaa tommoset sensaatio otsikot ja huhut liikkumaan. Jokuhan sillä tietenkin on jonkun dollari hilloa tienannut sillä. Tai niilläkin uutisilla.
Joo. Ja sitten se, joka teki sen haastattelu, se te, mikähän se oli, joku kanan TV-kanava ollut vai joku, mikä oli, niin no se on alkanut tehdä tämmöistä niitä hakkuja paitoja ja lippiksiä, mitä kaikkea se on alkanut tekemään, niin no sekin sitten tietenkin sillä tekee hynkkyä, jos ei ole tehnyt sitten mitään sopimusta sen Akan kanssa, että se saa pitää. Amerikassa tuommoinen varmasti, niin ei pienistä rahoista puhuta, kun tulee tuommoinen, tämä amerikkalaista on, niin erikoista porukka. On saatana polttias. Takaa tyyksi. Että ne, jotka ei ole siitä lukenut sen kummemmin, että ihmettelee, että mikä se, ottiko sitä joka tuutista tulleista hattuota, niin se oli joku, mikä seksi vinkkejä vai mitä se oli, se tatukysely ollut, niin se oli ilmeisesti, se oli ihan niinku randomi kulukija ollut vai. Ja se oli se haastattelija kysynyt, että mikä on semmoinen juttu, mikä saapi niin miehen kuumaksi. Se oli akka sanonut, että tämä tytär ei ollut 21-vuotias se tytär. Niin se, että kun sylykäsee kamppeen päälle, niin se saapi niin miehen kuumaksi. Niin se sillä hak-työ, niin sillä niinkö sylykäsy ääntä matki imitoi sillä haktua, niinkö tyy. Elikkä kurlaa ensin ja sitten sylykäs. No ne varmaan tuolta pyörähtää johon, niin ristirankkeliin tuolta tuo hattu, kun on tuommoinen töttöttelee jäänyttu. Sinne se meni niinkö piti. Kyllä vaan paistaa kuumasti aurin. On kyllä ollut niin vaihtelevat kelit tällä viikolla, että se ei niinkö oikein tiedä, että mitä se niinkö, minkälaista keliä se niinkö aikoo pitää. Se on ihan öljettä, niin aurinko paistui. Sitten ihan yhtäkkiä rupesi vettä sataa. Tankilla olin tuossa Kaasporissa, niin yhtä äkkiä niinkö hanaa tuossa aukasta, alkoi vettä tulla. Ai perkele, siellä on silta taas tuolla, joo. Eikä sitä laittaa köröä kirkkoon papin murin penkkaan.
Siihen me yhden puun koloon jäi tuommoinen ontto kohta. Onnepa se siihen. Eikö se oo aika lailla siinä? Sitten me siihen saadaan niin ohkuita puita, että se tuota tulee tasatappi kuorma siihen. Tästä ei niin pitkästi oo tuohon siihen sillalle, niin se ei kerkee hirmuisia painoja. Siihen menee pari semmoista mediumin paksusta. Tuossa on yksi ja toinen on tuossa. Lähti siitä kolmaskin matka. Sekin voi sopia siinä. Noin. Minä luulen, että se alkaisi olla siitä. Tai en luule vaan tiiä. Tää on tuli väärä leuka vielä, millä koukku on. No. Pahimmalla, kun ne on tuota kolmemetrisiä nämä, niin tuot poikittain ei mene laittaa tuohon nippujen välillä. Tuollainen ajo tuolla etelässä, niin junasta ajo 2,5 metriä pitkiä, kun oli niitä sorvin paljon, 6 sorvia. Niin. Pojat laittoi viimeisiä, kun ne tohvat, jos ne ei sopinut nippuihin. Ne pani poikittain tuonne, kun ne kolmella nipulla ajoi niitä. Niin kahden nipun välissä oli sitten poikittain vielä tuolla kärryssä niitä lumppeja. Puristivat aina liuulla yhteen nipun välistä. Siinä ne pojat kylän läpi huitasivat menemään. On sen näköinen maasto tuolla alla, että on elukoita varmasti. Ihan omiksi tarpeeksi.
kohtaa siinä joku juurakko tuossa. Joku kanto tuo. Siellä on se nyt tullut tuohon näkyviin, jos joku osto. Keola S. Läpä kuumottaa se kämmeniä, kun tuota kämmensä leikkiä, kun öttiäiset pureskelleet tuossa. Ja tuonne autooni oli päässyt. Autoonkin on päässyt tuota pessiymään, niin ne tuota aijassa he syövät sitten tuolla. Tulleehan niitä, kun on niin pikkusia, tuossa vaikka kuin hättyttelee tuosta ovelta pois niitä, niin sillä aina kun tempaset oven auki, niin sehän on semmonen imuri tuo. Tulee semmonen alipaine tuo, kun nykäiset oven, niin sehän imaa sen metrin päästä tuo. Melkein näkymättömät elukat, niin tuota pirttiin tuo. Töömaan. Niillä vissiin niillä taisi kesälomaa olla nyt 3 viikkoa näillä. Jätkö tässä linjalla ajanut tuota maata. Sen kuulee jo tuossa radiossa, kun ne ei huutele koko aikaa niin paljon. Sillä osa on vissiin töissä, mä en tiedä mitä ne tekee sillä, mutta niin, 100% sitä huoltotien rakentamista ei oo. Nyt oli talopat jo nostivat pystyyn tuonne. Mistä sillä alettiin ajamaan näitä ensimmäisiä linjapuita silloin syystalavesta, niin siellä on jo nyt tällä viikolla nostivat tolovat pystyyn tuonne. Tolovat on pystyssä siellä. Näkyy oleva eilen tai tuossa päivänä niin Havatorin nosturi tuossa Kaaliksin tien laijassa. Tääkään tuonne jättää muutama noita numeropuita, kun niitä ei näe tuota tullut. Aivan onnettoman koko sieltä. Mä just sen näkee, että tommonen musta täplä on tuossa käsivarressa kiinni. Mitä on nää pikkulinnit, jotka puree niin saatanalluja? Taas alkaa tuuleskentelemaan, totta se jonkun helvetin kauhean vesimyrskyn tekee tän. Vesisajien myrääkin. Leika on mennyt sinistyneet nämä puut. No.
Tuossa selasin TikTokia, niin voi nyt voin sanoa, että TikTokista on nähty kaikki. Tuli kainuulaiset uutiset vastaan siihen. Voi helvetti, että minä naurun. Oi jumala. Hyrysalamella oli nähty Tesla Model S, eikä paikalliset tiedä, kenen auto se on. Auto lähti Kuusamon suuntaan, että suomussalamelaisia on varoitettu, että rikas eteläläinen on tulossa siellä, ja sehän vielä rikastuttaa jonkun paikallisen yrittäjän niin, että se mitä se, että se sitten pystyy ostamaan robottiruohon leikkuri ja mikä se oli se toi. Toittu kaikki. Koillismaalla kuulin joskus sanottavan sen, että se joka on kainuulastakin katteellisempi, niin se ei ole enää ihmin. On paljonkin on kainuulaisia kavereita ja tuttuja. Niin sillä tulee niille aina irvailtua sitä katteellisuutta, vaan ei, nehän ymmärtää, siis se on ihan yleinen puheenaihe. Niin se on vähän joka samaa kunnasta niin on jotta tarina. Hämäläiset ohittaa tai turkulaiset on turkulaisia. No, on valakaseksi homehtunut tuo yksi puutu. Vieläkö siihen menisi tuommoinen määrä noita puita, kun saako kerrallaan nostaa enempi tuosta lähemmäs, ei tarvitse montaa kymmentä kertaa niitä olla nostelemassa. Eikä ne halua tarttua. Siihen menee kyllä itse asiassa yksi varvi vielä lisää tuohon puita. Ja vielä joutuu nostamaan. Ei tää aivan näitä paljon ole. Nää katsottu. Ei ne riittää. Ennen kuin ne suoraan jos ne laittaa tuonne kyytiin, niin ne varmaan loppuu ainakin. Se ristironkkelin, kun nakkaat muutaman puun, niin se vielä varttinipun tilaa. Tuo jos minä tuohon saa upotettua, niin sitten se saattaa taas saada 500.
olisiko tuolle parempi koti tuossa. Oh. Ja se nyt saavi olla. Se menee taas sitten, kun niitä alat yksitellen nostelemaan, niin se on niin korkea, että se ei sovi mistä alita. Menee vähän lähemmäs. Oho! Tää on nyt tietysti ei osu nyt kooraa tuohon. Törsättää tuo yks yletisissä ja kooraa vähän pyöräytetään. Smör, niin kuin täälläpä sanottu. Ei tota hirveätä sesonkia ohta. Saatana kun silmiin menee. Mikä oli tämä numero? Ollaan vähän tulevassa. Tässä ei näkyy näissä. Otetaan olla parempi tuo. Mikä on se sermi? Termi kirjoitin. Nämä näkyy ihan selvästi täällä nämä numerot. Onko tässä nyt semmoista mihin on? Niin kuin tuossa on. Leimasimella on lyöty. Niin nuo pallaa pois. Joo, ja täällä on auringon puolella kanssa ollaan, että ne pikkusen ovat haalistuneita, mutta näkyy ihan selvästi. Numerottu. Nämäkin on juonnettu ja nämä puuttuisi. Monta eri erää oli tullut. Jänkkätiel. Kasporissa alkaa piha olla, niin se on ihan täynnä tehtävä. Se vissiin kuorimaan tullut joku hämminki, kun se ei pyöri. Se on monta päivää ollut samalla lailla se ränni siinä. Alkaa olla tämän päivän jälkeen, niin sen vaatii sanoa, että se on täynnä se pihja. No sitten omalla purulla varmaan saattaa olla hyvällä tuurilla, että saapi ajia satamaan sinne kentälle. En tiedä. Ei ole tullut vielä mitään tietoa. Asiasta. Tai ei se äkkiähän se alkaa imeskelemään siinä, varsinkin nyt kesän aikaan, kun ei siinä nyt hirveellä tahilla sitä loppuisesta puuta tuu. Ei siinä semmoista samanlaista rallia ole kuin keväällä ja talalla. Niin. Siitähän se hiljalleen alkaa pyörimään, niin nehän alkaa hyppinoisiin hupeen. Lemmon! Täällä tuossa on vähän haukkoa aamiasta.
mutta brunssihan se taitaa olla, kun puoli 11 on käynyt. No joo, lähetään mä taivaltamaan. Taivaltelemaan joo, koska tässä ei jos oli liikennettä. Tämä oli vielä toinen kahvi, oli niin hyvän makuinen kyllä tuo kahvi, kun näytös. Pääs mörkoosia otin. Pikku aavistuksen verran jäi niin viimeinen se kahvihörppy niin vaijaaksi. Pakko parsia. Pahimmalle leipää tuossa kun söin, niin se oli se jäi vähän sillä niinkö vaijaaksi se hörppy, että piti se leipä niinkö vähän väkisin pureskella sitten loppuun. Tässä ei kummosen näköinen jonto oo tässä, niin kylläpä kun talvikelillä, niin ei tietenkään ollut kovin hyvässä kunnossa tuo tiekkä tuolta. Niin, saa kaikki temput tehdä tästä, kiipesi tätä mäkkää yli. Johtuu siitä. Tämä nyttenkin, niin vaikka ihan hyvää vauhtia tulin tuohon. Mä leikon rahan kärrykään, ei paina 34 tonnia painaa kärry. Tähän minä on talvella täältä oikein tuo ylö, kun niitä juonnettiin tuohon. Ei, kun sitä ajettiin tuolta joo eteenpäin silloin, mentiin tuosta pinnosta niin eteenpäin silloin. Se oli eri lanssi. Siltähän minä Mitä perkille, että minä sieltä ajoin? Minä tänne päin niitä kuskas. Olisiko se mäntytukkia ollut? Niin se taisi olla. Minä taisin Teurajärveen. Vaha vui. No jommin kummin. Se ihan täysillä painolla plus nosturin. Oli sitkas, oli kiivet. Täällä on mahtava kontor täältä mä taitaa olla. Joo, kontorta latvuksia, kun ne aika on maettu ihan koko runkoon. Karapuut. Tässä katsoin jumalattomasti tuota paarumin jälkiä tuossa montussa, vaikka tänne on tänne sitten ajaa. Vaikka sinä näe edes koneetta kattuus. Onko ne sitten vanhoja jälkeen minä? Kovasti siinä oli liikennettä kuin. Siellä on tuolla lossi menee tuolla. Siinä on tuossa... Ei se ollutkaan anteeksi lossi, kun se oli hiekkaranta ja talo on keskellä. Näytti niin kuin lossi on. Siinä menee lossi tuossa jossain nuilla huudeilla tuossa. En tiedä mihin se nyt sormi osoittaa, mutta tuota... Siinä on henkilöauto semmonen. Se onkohan se enempi, mitä kuvia on nähnyt, se taitaa enempi semmonen proomu olla, että se on. Onko siinä edes liian kaiteita siinä, mutta siinä se kuitenkin menee tuossa suorattopyyssä. Pääsee suorattopyyläisetkin merimatko, lappilaiset merimatko.
Jaa. Kuten kuulet.